Hei kaikki, mä oon Backpajelet, kuis vähän The Sims 4. Ja täällä on jälleen kerran jotain näitä ihme juttuja, jotka spawnaa tänne aina, kun mä käynnistän tää uudelleen tai pelaan tai tälleen. Ja nähtävästi mun ukolla on tota... Viku kisu, mihin sun rupes nukkuu mun takana? Mikähän noilla koirilla on? Ai, niillä on vessahätä. Kai. Eiku hää? Mikä sulla on? Näytäkö uudelleen sitä sun puhekuplaa, koska mä oon mennyt ohi. Mitä te haluatte? Pyydät tekemään tarpeet. Miksi ei osaa mennä pihalle pissalle? Mä en niinku ymmärrä sitä. Mene äkkiä päästämään koira pissalle. Siivoanne. Se koiralla pissahätä. Se oikeesti vinkuu siinä ovella, kun se osaa mennä itse pissalle. No, meneekö se pissalle vai eikö se mene pissalle? Voiko niinku please? Kiitos! Se ei ollut niin vaikeaa saada ne koirat tekemään tarpeita. Sitten sä voisit mennä katsomaan TV:tä, katsoi kanavaa, romanttista ohjelmaa, vaikka ihan näin muuten vaan. Sulla on kaikki okei, mutta sulla on selkä kipeä. Mä sanoisin, että sä voisit mennä vaikka näin. Sitten sen jälkeen sä voisit yritän iskeä se tyyppi. Laita aika tälleen pieni lämmittelytekstari tälle Kalle Jylhälle sillä, että hei, tsylylyy! Mehän voitais melkein tehdä silleen, että laittaa nää kaksi. Kuinka mulla on työt? 6 tuntia, no tänään se ei onnistu, kun mä ajattelin tekis silleen, kuka sä oot? Aleksi Selänne. Mut tekis niinku silleen, että pitäis semmoset bileet vähän niinku. Mutta se ei nyt onnistu sen takia, koska mun ukko menee töihin pian. Täytetäänpä uusi tekstari tolle tyypille, sit me voitais ottaa Ei treffeille! Ei. Kutsu hengailemaan tälle tontille ja sitten isketään. Pokaataan se jäbä. Kalle Jylhä tulee tuossa tuokiossa. Kalle is coming. Kutsu sisään. Sitten sä voisit intoilla se koirista. Sitten sä voisit vähän niinku ilmaista ihailua. Kämpiksellä on nyt iskeminen menossa, joten menepäs pois. Ottakaa yhteiskuva. Mä haluan nähdä teidän yhteiskuvan. Mä haluan nähdä tän. No niin, siinä on kunnon yhteiskuva. Mä olen tuossa, kiva hymy. Me voitais kokeilla tätä. Tästä voi tulla todella akvardia, mutta kokeillaan. Tässä on heidän ensisuudelma. Söpöä. Tosi söpöä, sanoisinko. Kehän ulkonäkö. Et mene minnekään, dude. Ep, sä et voi mennä vielä. Mun pitää, ei. Niu! Se meni just ennen kuin mä ei tee mitään, mutta mun kämppis on aivan hypeissä tuolla. Mikäs sulla on? Me ei kautta nyt mitään romanttisia ohjelmia, koska kissa nukkuu lattialla. Me mennään nyt töihin. Miten mä pääsin käsin töihin? Mä menen sinne ihan yksin. Mä en nyt ottaa siihen tyyppiin mukaan sinne, koska se olisi vähän omituista. Mutta mä ajattelin, että heti kun se on kimpassa kämppiksen kanssa, niin pidetään treffi-ilta. Kutsutaan molemmat tyypit kylään ja sitten pidetään vähän ruokaa, juomaa, hauskaa. Tai en mä tiedä, tuleeko siitä hauskaa, mutta aina sitä voi kokeilla. Nyt on aika tervehtiä potilasta. Rosi ei ole viime aikoina ollut oma itsensä. Sitä vaivaa varmasti jokin. Joo, me tutkitaan. Heitä ne piparit pois ja mene tutkimaan sitä koiraa. No niin, nyt tutkitaan, mikä se täällä on. Kuunnellaanpas hengitystä. Näyttää todella haisevalta tää koira. Koska viimeksi sä oot pessyt sun koiran, se haisee. Rauhoitellaan vähän potilasta. Vähän sieltä, ei mitään hätää, pikkunen. Pois tieltä. Pois tieltä. Mitä tää on kuume? Sillä on alhainen ruumiin lämpö. Sitten rauhoitellaan potilasta. Se on vähän säikkynä. Hoito. Kaikkuntoon lääke. Okei, vähän epäilyttävä nimi lääkkeellä. Moi, Raukalla on tassut kipeänä. Raukka. Noin se koira on ja tää on tason 4 eläinlääkäri. Ja tuolla on kissa, jolla ei ole kaikki hyvin. Mennään tervehtimään sitä. En ole aivan varma, mikä Doc mussukkaani vaivaa. Ihan kun tää olisi ollut täällä ennenkin. Doc, mikä sinulla on taas vikana? Miksi toi koira on noin... Sun pitäis pestä sun koira, se on aivan likaane. Hetkonen, sulla on tehty kaikki. No annetaan sitten vaan ruiske, mitä me enää tutkitaan mitään. Oiks tää se, kun mä silloin en saanut sitä hoidettua? Mikäs tolla mukaan on vaivana? Mikäs tällä on vaivana? Mennäänpä tsiikaamaan. En ole varma, mikä Doki. Miksi nää on niin samat nimet? Nää on oikeasti melkein identtiset nimet näillä kissalla ja koiralla. Mies.
Miten sulla menee noin kauan hoitaa yksi potilas? Mä oon hoitanut joo. Sä et kovin terveeltä näytä, mutta tutki suu. Sen suussa on jotain. Hyy. Disgusting, sanoisinko. Hillitön kuolaaminen koita kidassa. Miten sulla ei ötököitä kidassa? Loisten listimissuihke. No laitetaan sellaista. Mikäs potilas? Taas tassukipupotilas. Mäkin haluan tommosen potilaan. Noi sinne niin. Se on nyt sairaus parannettu. Hienoa. No ei ole eka kerta meissä, mä parannan sairauksia. Saurauksia. Onks toi pesukarhu vai kissa? Toihan on pesukarhu. Se ei oo kissa. Mun on pakko tervehtiä vielä pesukarhua, koska se on söpö. Dyno ei ole koskaan käyttänyt tällä tavalla. Toivottavasti ongelma korjantuisi itsestään, mutta se ei ole korjantunut. Ja Dyno näyttää pesukarhulta eikä kissalta, näin by the way. No mä tiedän vain, että tää on viimeinen asiakas. Sitten tän on aika mennä nukkumaan, että voidaan tehdä bileet huomenna. Tutkitaan sen suu, vaikka sen suussa tuskin on mitään ongelmaa. Sitten tutkitaan sen turkki ja iho. Tutkitaan korvat. Toi näyttää oikeesti pesukarhulta eikä kissalta. Se ei ole kissa, se on pesukarhu. Mistä kujalta sä oot sen oikein napannu? Korkea ruumiin lämpö, sillä on kuumetta. Aika paha. Raahiseva hengitys. No sitten sun hoito on kai kuntoon lääke. No ja tason nousu 5. Ja äkkiä tämä paikka kiinni. Ota siltä rahat. Noin ja sulje. Duna, duna, duna. Äkkiä. Oho, mitäs? No, hoh, mikä haaveet? Ai. Likaisia ajatuksia. Kalle on tulossa tuossa tuokiossa. Nyt on sun suuri hetki pyytää sitä herkällä suudelmalla sisälle. Oikein mahtava hetki pyytää herkällä suudelmalla sisälle. Mun on pakko sanoa, että noi vaihtoehdot on todella... Hoh, puhelin soi. Kyllä vain. Tule tänne. Mä olin unohtanut sun olemassaolon. 35 minuuttia. Töihin ja sä oot tulossa kylään tänne. Tää ei oo hyvä juttu. Kylläpäs mä oon laiska. Mä oon 23 minuuttia aikaa leikkiä sunkaan. Oi 20... Ilmaista nyt kiintymystä. En mä nyt sitä kosi vielä. Se olisi liian nopeaa. Kehu sydämesti. Kiva nähdä. Kiva, että tuit kylään. Susta on kerrottu mulle vähän juoruja. Susta on sanottu, että sä pettäisit mua siellä sun kämpällä jonkun tyypin kanssa, kommenteissa on sanottu. Mutta en sitten tiedä, onko se totta, mun on pakko mennä töihin. Sori, mun pitää mennä töihin. Tee nyt ne jutut ja mene töihin. Bye bye. Oli kiva nähdä. Tee jotain kivaa. Tetris, oi. Pakko sanoa, että mä oon helpoin Tetris. Kyllä mäkin osaisin pelata tollasta Tetristä. Eiks toi oo väritetristä vai? Joo, väritetristä. Aika nice. Tolla ei kyllä kovin hyvin mene. Toi ei oo kovin hyvä Tetriksis toi jätkä. Se menee tosi huonosti. Oikeesti mä katon täällä, kun mun Sims-ukko pelaa Tetristä. You are dead. Mis mä oon? Se ei oo kuule oikea paikka nukkua. Sä et oo mikäs purku. Oh my, mitä tänne tuli? Rocky karkaa. Se palaa kyllä kotiin ennemmin tai myöhemmin, mutta katoamisilmoituksen lähettäminen tietokoneelta puolensa voi auttaa löytämään sen nopeammin. Mun on pakko sanoa, että mä en ymmärrä, minkä takia se karkaa. Sillä on kuppi täynnä Ehkä sä et kuitenkaan koira karkaa minnekään. Okei, se karkas aika nopeaa. Okei, mikäs tämä on? Ikävä karvaista kaveria. No ymmärrän, mutta se tyhmä ei osaa syödä, joten älä ikävöi sitä. Toi on jotenkin niin sää. Se tekee katoamisilmoitusta ja itkee siellä koneella. Sitten mä voisin kutsua hengailemaan. Tietenkin tuon ihanan urhoni. Sitten mä voisin kutsua kämppiksellä hengailemaan sen ihanan urhon. Koska nyt me voitais niinku pitää se kokkaa. Vaikka hampparikakku. Mitä sä kissa taas teet? Ja mulla on osa kissaa siellä mun purkissa, kun mä keitän sitä. Paljon karvoja. Se kylpee siellä purkissa niin sanotusti. No ainakaan ei oo yksinäistä tehdä ruokaa, kun kissakin osallistuu siihen kirjaimellisesti. Mutta joo, jos toi mun kämppis nyt vähän saisi kuriin suruansa. Tää ei oo kyllä mennyt hyvin. Se sai poikaystävän, mutta sen koira karkas. Nytkö mä itken täällä koneella? Oi voi koira raukka. No tämähän meni ihan hyvin, jos ei lasketa tuo koiraa. No nyt kämpis on taas määsäädä. Nyt se meni sänkyyn itkemään, voi raukkaa.
Mun on pakko sanoa, että me kummakin itketään täällä. Tää on tosi sad. Tätä on tosi surullista. Katso, kun mä oon se... Kaira, katso se... Pielse! Hei Beata, Pielse, saatko tulla leikkimään kanssani? Leikkimään. Leikkimään. Mun on pakko sanoa, että sori, mun pitää mennä töihin ja mä voin tulla leikkimään. Mun työt alkaa 2 tunnin päästä. Mut joo, eiköhän näihin synkkiin tunnelmiin ole hyvä, että tämä jakso. Tai mä en tiedä, onks tää synkkä, tää on ristiriitasta. Nyt kummallakin on poikaystävä, se on aika perfecto, mutta tota... Koira karkas, koska se ei osannut kävellä ruokakupille asti syömään. Raki on palannut, oi! Hei, itkupillit. Mä olin just tekemässä outroa. Ja tota, koira tuli takaisin. Se kehtasi tuoda takaisin. Aika törkeä koira. No se on nyt takaisin täällä. Se oli vähän aikaa karkuretkellä. Nyt sä voisit paijata sitä ja olla se, ihana pikkusepöliini, I love you. Ja nyt sitten mun on pakko sanoa se, että muistakaa se mötiin näpylää, jos te tuskana, muistakaa painaa tilausnapulaa ja klikata nimimerkki, se oli 1000+ pelivideota ja mitähän muuta kiinnostavaa. No, siellä on pelivideoita katsottavana. Mennään taas ensi videolla episodeista tältä erää, moikka!